Leffa Tutkapa joo, kyllä vaan taas kerron ja täällä kaikki hommat näyttää toimivan niin kuin pitää. Tervetuloa taas arvoisa kuuntelija mukaan Leffa Tutka, Analyyttiset amatöörit podcastin ö, uuden jakson pariin. Minä olen Juuso ja kanssani täällä on Saku. Kiitos vaan ja tervetuloa uuden jakson pariin myös kaikille kuuntelijoille. Niin kuin huomasitte niin ollaan aika hyvin valmistauduttu, alettiin jo äänittämään ja sitten varmistettiin että kaikki hommat toimii ja lähetys, äänitys, äänitys, pyörii ja muuta, että ollaan hyvin, hyvin valmistauduttu tähänkin jaksoon ja öö, monessa jakso nyt, mä oon saanut parissa jaksossa sanoa väärin, niin monessa jaksossa tämä on nyt toiselle kaudelle Juuso. Kyllä minä olen sanotaan 78 prosenttisen varma, että tämä on seitsemäs jakso kakkoskautta, eli viime viikolla tuli Gemini Man ja se oli kuudes, niin sitä hän kuuden jälkeen tulee seitsemän, ja, eli tämä on nyt seitsemäs jakso tätä kautta, eli 17 yhteensä leffatutkan koko historia ajalta. 17 jaksoa ja kohta tykilti. Mietipä mm. sitä ja miettikääpä sitä. Niin, kyllä. O on siihen aika monta tuntia uponnut ja olisi voinut silläkin ajalla monta muuta asiaa tehdä, mutta me on onnellinen, että me te, te ollaan tehty tätä. <coughs> hyvä hyvä seimo, se oli kuin ensin sanoi, tehdä tuhat. tuhat. <tos> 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 oli, oli kyllä niin, että ääni, ääni <coughs> alkoi värisemmään, että nyt <tos> <tos> Ai, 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 Oi, paska. ai, ai. Kakkoskauden seitsemäs jakso ja seitsemäs leffa tutkan hikisessä historiassa. Ja meillä on tänään käsittelyssä Benjamin Buttonin uskomaton elämä, eli alkuperäisesti nimeltään Curious Case of Benjamin Button. Tämä on tullut meille suosituksena. Yksi monista suosituksista, joita ollaan saatu ensimmäisen kauden sekä myös tämän toisen kauden aikana. Tää taisi tulla jo meille valehtelen, kun jos sanoin just, että tämä tuli jo ensimmäisen kauden aikana, sanotaan useita kuukausia sitten tämä suositus et valehtele, tämä tuli nimittäin ensimmäisen käden aikana ja tämän myötä haluan myös korostaa sitä, että jos te on laitatte meille, niin olette tosi hyvin laittanutkin, suosituksia, niin me käydään ne joskus. Me ei käydä niitä mahdollisesti sen kauden aikana, kun sinä sen lähetät, koska niitähän tulee hirveästi ja elokuvia, elokuvia, on niin paljon, mutta ne tulee joskus. Niin kuin me ollaan meidän somessa luvattu, niin ne tulee joskus. Ei luvata milloin, mutta joskus tulee. Joo, kyllä me yritetään, kun niitä tosiaan kysellään, niin yritetään myös teitä kuunnella. Ja tämän kertaan ne suositus tullut Viiviltä. Kiitoksia vaan Viiville sinne Etelä-Savon suuntaan. Kiitoksia Viivi. Vai pohja, no Savon suuntaan kuitenkin. Jeppistä juu, eli Benjamin Buttonin uskomatonta elämää lähdetään nyt selvittämään läpi, ja jotta kaikki saadaan aluilleen, niin otetaan pätkä traileria ja lähdetään sitten eteenpäin. Nyt on kyseessä erittäin pitkä, melkein kolmen tunnin elokuva, joten meidän jaksoilla on ollut nyt tapana venähtää jotenkin helvetisti. Nyt, nyt koetetaan niin kuin, skarvata, että, tämä ei venä, niin että tästä ei tulisi yhtä pitkä kuin elokuvasta, koska se on aika pitkä. Joo, meidän jotkut, jotkut jaksot tosiaan äh, ihan tiedostamatta on karannut vähän turhimpi, turhan pitkiksi, niin yritetään nyt skarpata, mutta todennäköisesti tämäkin on tunti sitten lopulta, kun tämä eetteriinpä mahtaa. Se, eikö, meidän, pitää, näin. No niin, tästä tämä lähtee. No niin, seuraavaksi Ralli. nyt. My name is Benjamin Button. And I was born under unusual circumstances. While everybody else was aging, I was getting younger all along. Progeria on mutaation aiheuttama tauti, jonka myötä lapsi vanhenee 6-10 kertaa nopeammin kuin tavallisesti. Progeria sairastavat elävät harvoin yli 15-vuotiaiksi, mutta poikkeuksiakin on. Vanhin progeria sairastanut eli yli 30-vuotiaaksi. Progeria on hyvin harvinainen tauti, ja se todettiin ensimmäisiä kertoja Jonathan äh, Hutchinsonin toimesta vuonna 1886 ja Hastings Guilfordin toimesta vuonna 1904. Tautia kutsutaankin progerian lisäksi myös Hutchinsonin Guilfordin syndroomaksi. Vaikka elokuva Benjamin Buttonin uskomaton elämä ei käsittelekään kyseistä tautia, löytyy siihen viittaavia samankaltaisuuksia. Sitä voi siis miettiä, että vaikka elokuva on fiktiivinen seikkailu, joillekin osittain vastaavalliset lähtökohdat ovat kuitenkin oikeaa elämää. Siellä kuultiin taas yhden kerran silmiä avaava ja mieltä venyttävä alkuhepide Juusolta. Benjamin Buttonin uskomaton elämä, eli tosiaan hieno, hienommalta alkuperäisnimeltään The Curious Case of Benjamin Button perustuu jenkkikirjailija F. Scott Fitzgeraldin novelliin. F. Scott Fitzgerald on ehkä useimmille itse, itsellenikin tuttu kultahattu kirjan kirjoittajana. Meidän tämän päivän elokuva on valmistunut vuonna 2008, eli silloin minä ja Juuso lähes oltu vaippa-iässä. Tuossa 13 vuotta sitten tullut tämä elokuva. Suomessa on vaippa ensi iltansa, <laughs> äh, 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 helmikuun 20. päivä 2009, eli niin kuin usein Suomessa käy niin tämmöiset niin sanotut Oscar-elokuvat, niin ilmestyy meille vasta kevään puolelle, niin ne tulee loppuvuoden aikana tuolla Jenkkilöisissä ja muualla. Öö, tosiaan aika pitkä elokuva on. 2 tuntia 40 minuuttia on meikin laittanut tänne ylös. IMDB ja jotkut tietyt nettipalvelut ja nettisivut kertoo elokuvan pituudeksi vielä enemmän, mutta 2 tuntia 40 minuuttia aika lailla. Drama, seikkailu, fantasia on meillä tänään genre tälle elokuvalle. Ja ohjaana meillä toimii David Fincher, joka on meidän kaikkien yksi suosikkiohjaista, vai mitä Juusa? No ihan ehdottomasti. Fincherin viimeaikaisimpia töitä ovat muun muassa Netflixiin viivuuden puolella ilmestynyt Monk, joka kertoo elokuva käsikirjoittaja Herman J. Mankiewiczistä, ja sillekin on palattu palkintosadetta erilaisissa, erilaisissa gaaloissa. Eh, Ohjaaja tunnetaan myös muun mm. muassa seitsemän elokuvaohjeen, sekä Garn Girl ja Social Network, ja on tehnyt todella hienon netflix sarjan The Mind Hunter, jota löytyy oh, kaksi jest. kautta Netflix, kannattaa ottaa se haltuun. Ja tosiaan tämäkin elokuva, Dave Fincherin, Fincherin käsialaa niin sanotusti, mutta käsikirjoituksesta vastaavat Eric Roth ja Robin Swicord, ja niin kuin kerrottiin, niin perustuu F. Scott Fitzgeraldin novelliin. Saman nimiseen nimeltä Curious Case of Benjamin Button. Pääosissa meillä tässä elokuvassa Brad Pitt, Kate Blanchett, Tilda Swinton, Taraji P. Henson, Mahersala Ali, Julia Ormond, Jared Harris, ja Jason Fleming, meikä on laittanut tänne hirmu pitkän listan. Maher Sala Ali, huomasiko juuri tässä tuota elokuvassa, tosiaan en sano uransa alussa, mutta vielä alkupuolella, niin esiintyi tällä oikealla alkuperäisen nimellään, eli siis Maher Shalalaj hasbas Ali. Joo, itse asiassa huomasin jälkikäteen, kun lueskelin tästä elokuvasta jutten, niin näin tämän niin kuin, pidemmän version nimestä siellä vähän hämmennyt, että mikäs keissi, mutta... Sitten ymmärsi, että joo joo, että tämä on, niin on se alkuperäinen, mistä on tehty tämä helpompi versio. Joo, meidän tuleva Blade-näyttelijä ja kaksinkertainen Oscar-voittaja tässä elokuvassa. Ei mikään ihan hirveän suuri rooli, mutta rooli kuitenkin hänelle. Äh, jos haluat elokuvan katsoa, niin voit ainakin vuokrata sen Viaplaysta, niin kuin Juusa ilmeisesti teki, ja Apple TVstä myös. O ollaan tämä ihan unohdettu kokonaan, että jos jollakin Apple TV... Tämmönen, se voi heittää roski. Sitä käyttää, niin se voi heittää roski tai voit vuokrata tämä elokuva sieltä. <lostunut> <lostunut> tämä elokuva tuli vielä tosiaan suosituksen, suosituksen, kautta, että kiitoksia, kiitoksia Viiville. Viimeisenä faktana voi ehkä kertoa, että elokuvalla oli aika massiivinen budjetti, 150 miljoonaa, ja siihen tietysti markkinointikulut päälle, eli paljon on töynää mennyt tätä elokuvaa tehdessä, ja tuotto on ollut maailmanlaajuisesti 335 miljoonaa dollaria, näin kertoo Box Office Mojo meille. Eli tuottanutkin ihan mukavasti ja muun muassa kolme Oscaria voitti 2009 alkupuolella, että hyvä pätkä kyseessä. Käydäänpä läpi, että mistä se tarkemmin kertoo. Joo, katsotaan vaan. Siis jostain luin myös, että tämä elokuva on niin kuin alettu ensimmäisiä kertoja sille pyörittelemään, että tätä tehdään niin 94 vuonna. Eli Hyvissä ajoin on kyllä lähdetty kehittelemään ideaa, ja siinä on ollut yli John Travolta oli jo jossain vaiheessa ajateltu pääosa. Onkohan tässä kestänyt elokuvan tekemisessä sen takia, vähän samastyysti kuin miksi paska gemini niin tekeminen kesti niin kauan, kun ei ole vielä ihan motion capture-hommat ollut ihan niin kohdallaan, niitäkin kuitenkin tässäkin on käytetty, niin oisko mm. Jännä, Jännä, että tässä elokuvassa, mikä on tullut 2008, niin se toimii todella paljon paremmin kuin Ribuli Gemini Manissä, mikä tuli 2019. Joo, mieti 11 vuotta tämän jälkeen tullut, ja itselleni kirjoitan tänne kansille, että tämä elokuva näyttää Gemini Manille, että miltä motion capture pitäisi näyttää, mutta ei se ole niin helppo, ei se on niin helppo. Ei ilmeisesti. Elokuvassa meillä pyörii Benjamin Button, häntä näyttelee Brad Pitt, hän on vanhana maailmaan syntynyt ihminen, joka nuortuu vanhetessaan, näin yksinkertaistettuna. Sitten on Daisy, häntä näyttelee Kate Blanchett. Hän on Benjaminin lapsuuden ystävä ja myöhemmin elämän kumppani. Sitten meillä on Caroline, häntä näyttelee Julia Ormond. Hän on Daisyn tytär, sitten vanhem, kun Daisy on aikuinen ihminen. Sitten meillä löytyy Queenie, häntä näyttelee Taraji P. Henson. Hän on Benjaminin huostaanottaja. Sitten meillä löytyy Tizzy Mr. Weathers, jota näytteli aiemmin mainittu Mahershala Ali. Hän on Queenin kumppani. Sitten meillä löytyy Thomas Buttonia, häntä näyttelee Jason Fleming, hän on Benjaminin biologinen isä. Captain Mike, häntä näyttelee Jared Harris, hän on tämmöisen sen kapteeni. Kaikki selviää myöhemmin, että keitä nämä hahmot sitten on, mutta näin yksinkertaisuudessaan hän on hinaajalaivan kapteeni. Ja sitten vielä olen laittanut tänne myös Elizabeth Abbottin, jota näyttelee Tilda Swinson, ja hän on brittiläisen kauppaministerin vaimo. Hyvin paljon erilaisia hahmoja, mutta myös on hyvin erikoinen tässä juoni ja seilataan vähän siellä täällä, niin kyllä nämä kaikki sitten nivoutuu yhteen. Mutta tämän myötä myös miljö on vähän hankala vaan kirjoittaa kaikkia, kun niitä on niin paljon, mutta on laittanut tänne että New Orleansin sairaala ja New Orleans ja Meri ja Murmansk ja hyvin pompitaan niin tosi monen vuosikymmenen välissä, että tämä on niin tosi hankala sanoa vain tähän, että mikä tämä miljö on. Joo, miljoon ja ajankuva vaihtuu, hahmoja on paljon ja muuta, niin joku nokkela saattaa sanoa, että tässä on kyseessä aika uskomata seikkailu. No, voi vittu. No niin, haluatko aloittaa, että mistä tämä homma lähtee? elokuva lähtee käyntiin, en nyt muista, onko ihan ensimmäinen kohtaus, ollaanko niin sanotussa nykyajassa, eli 2005 vuonna New Orleansissa, vai ollaanko sitten tällä ajallisesti alussa, eli 1918 vuodessa, Eli suureksi sodaksi The Great War nimitetty sotaa raivoa ympäri maailmaa ja jenkitkin totta kai maailman poliisina on täällä, täällä mukana. Ja siellä on yksi lukuis sotilaista, jota on mukana, niin on kellon tekijä Monsieur Gatun poika. Monsieur Gatun on täällä New Orleansin kaupungista sokea arvostettu kellontekijä, tekijä. Hän on saanut tehtäväkseen tehdä rautiasemalle uuden uutukaisen rautiasemalle uuden uutukaisen kellon. tässä no, tässähän käy sitten Hassusti, että ennen kuin tämä ensimmäinen maailmasta ehtii päättymään, niin poika menehtyy, poika palaa kotiin, mutta palaa Arkussa. ja Tämä mur murtaa pojan isän Monsieur Gatjön sydämen. Ja. Sitten kun tätä kelloa paljastetaan täällä New Orleansin juna-asemalla siinä ensimmäisen maailmansodan päättyessä, vai oliko sota vielä käynnissä, saattoi ehkä juuri, juuri päättyä, niin kelloakin paljastetaan, niin se sitten lähtee käymään väärään suuntaan ja Monsieur Gathe selittää, että hän toivoisi, että aika menisi taaksepäin, että hänen, hänen, poikansa ja nämä muut kuolleet sotilat tulisivat takaisin, mutta eihän, eihän näy, näin käy. Siellä on muun muassa Teddy Roosevelt sen aikainen Yhdysvaltain presidentti Hattu Kourossa, kuuntelemassa tätä puhetta ja katsomassa kellon valjastamista käyttöön ja kello lähtee käymään väärään suuntaan ja Samalla sitten lähtee vähän kuristi käymään tämä meidän päähamme Benjamin Buttonin elämä myös liikkeelle. Juuri näin tämä kello tarinaa meille kertoo. Vuonna 2005 New Orleansissa sairaalassa oleva vanha Daisy-niminen nainen ja hän makaa ilmeisesti kuoli vuotellaan tällä sairaalassa ja hänellä on sillä seuranaan keski-ikäinen tytär ja häntä siellä hoivaamassa ja sitten tämä Daisy pyytää tytärtään Carolinea lukemaan ääneen erästä Päiväkirja, koska on hankala olla ja Daisy haluaa kuulla tyttärensä mukavaa ääntä. Ja tämän päiväkirjan myötä Caroline toimii elokuvan kertojana Benjamin Buttonin ohella, sillä kyseessä on Benjamin Buttonin päiväkirja. Ja tässäpä hypätään sitten suoraan vuoteen 1918, kun eräs nainen synnyttää pojan, jolla on erittäin mielenkiintoinen ja harvinaisen ja tajanomaisen oloinen tauti syntyessä, eli hän syntyy ihan vanhana, vanhan miehen kehoon, eli hän on vauva, mutta hän näyttää ihan vanhalta mieheltä, ja hänellä on sen mukaiset vaivat, ja tämä nainen kuolee, kuolee tämän syntyksen yhteydessä, ja vauvan isä Thomas Button on hyvin järkyttynyt tapahtumasta, että vaimo meni, ja lapsi on tämän näköinen, niin hän hylkää vauvan erään paikallisen hoitokodin kuistille täällä New Orleansissa, ja hoitokodissa työskentelevät Queenia, Hera Weathers, eli tämä Tizi, niin löytävät vauvan ja sitten tämä Queeni mukavana ihmisenä, joka näkee elämisen arvon jokaisessa asiassa, niin päättää sitten kasvattaa pojan omaa naan. Ja... Joo, tämä on siinä mielessä todella mukava elokuva. Tässä ei mitään varsinaisia pahiksia niin ole, mutta Queenie on kyllä niin hahmoista parhaasta päästä. Eli hän sitten ottaa tämän Pojan hoiviinsa siinä samalla käy vähän tällaista jonkinlaista vispilän kauppaa tämän komean Mr. Weathersin, eli mahdollisella alin näyttelmän hahmon kanssa. Ja Ollaan juuri ensimmäisen maailmansodan lopulla ja elämä pitäisi muuttua, muuttua kaikin puolin paremmaksi. Se muuttuu ehkä hoitokodissa, tällä vanhusten hoitokodissa, ehkä hieman kumma, kummemmaksi, kun tämmöinen vanhan näköinen vauva sa saapuu ja muuttaa sitten samalla tätä hoitokodin ja elämää. Ja totta kai myös Queenin ja herra Weathersin elämää samaan syssyyn. Siitä lähdetään etenemään. Jats svengaa siellä New Orleansin kaduilla ja hoitokodissa on, totta kai kun vanhusten hoitokodissa ollaan, niin aika erilaisia ihmishahmoja, ihmiskohtaloita. Siellä on muun mm. muassa tämmöinen herrasmies, joka on, kertoo tarinaa, että hänen on iskenyt salama seitsemän kertaa. Sitten siellä on tämmöinen musiikaalinen opera lurauttava mummeli ja kaiken näköisiä kaiken näköisiä muita mukavia vanhuksia ja heidän kanssaan Benjamin sitten aloittaa niin sanotusti uuden elämänsä Queenin ja Mr. Weathersin hoivissa. Joo, tämä vanhus, joka kertoo, että hän on seitsemän kertaa salamaa elämän aikana iskenyt, niin hän on tämmöinen toistuva hahmo tässä koko elokuva aikana. Me nähdään kaikki nämä kerrat, kun hänen iskee salamaan. Tämä on kyllä yksi, yksi minun, suosikkijuttuja minun tässä elokuvassa. Hyvin pieni asia, mutta mistä me tykkäsin, että se kuljetti ja niin kuin tässä elokuva aikana. Että nähtiin nämä, kun hän oli oikeasti osunut salama seitsemän kertaa elämän aikana. Se oli huikea. Joo, ja yksi minun lempikohtauksia sitten tulee taas tässä, kun Benjamin on seitsemänvuotias ja hänet viedään tämmöisen, mustien saarnamiehen luokse tämmöisen telttaan ja siellä on saarna käynnissä ja tämä saarnamies sitten totta kai yrittää palauttaa Benjaminille kävelykyvyn, koska Benjamin on syntynyt vanhana, niin hänelle jalat, jalkansa eivät oikein toimi ja Saarnamies sinne sitten kysyy, että Benjamin tuodaan yleisöitä ja Saarnamies kysyy, että minkä ikäinen herra on? Niin Brad Pitt, hienossa motion capture vauva ukki hahmossaan sanoo seven, but I look like old. Eli hän on vuotias, vaikka hän näyttää vanhalta hauralta mieheltä. Ja Saarnamies sinne tekee sitten tehtävänsä, saa kummallista kyllä Benjaminille kävelykyvyn ja joutuu sitä sitten maksamaan hengellään, eli kuolee sydänkohtaukseen ilmeisesti samalla, mutta Benjamin saa sitten vähän uutta virtaa elämäänsä. Juuri näin, eli elämä ottaa, elämä antaa, tai herra ottaa, herra antaa, jotenkin näin siinä taitiin viitata, mutta Sittenpä voidaankin hypätä vuoteen 1930, kun Benjamin on 12-vuotias, tämmöinen vanha nuori, ja hän ei enää tosissaan pyörätuolia kaipaa, vaan hän on vaihtanut tämmöisiä Kainalosauvoihin. Että koko ajan niin kuin näyttää, että tämä liikkuminen helpottuu ja ne niin kuin vanhuuden vaivat pikkuhiljaa vähän karistuu. Ja tämä oli, kun Benjamin oli 12, niin tapahtui hänen elämässä mullistava asia, sillä hän ystävystyy 7-vuotiaan kanssa, jonka isoisa asuu tässä samassa hoitokodissa kuin Benjamin. Ja, ö, tämä Daisy on hahmo, joka tulee vaikuttamaan Benjaminin elämään niin käytännössä alusta, loppuun. näinkin alusta hyvin, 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 loppuun saakka. Joten kyllä voidaan elämää mullistavasta hetkestä puhua. Ja sitten kun Benjamin keho nuortuu ja vuosien kuluessa, niin hänen niin kuin voimat kasvaa koko ajan. Että hän, hän vaan koko ajan näyttää niin kuin paremmalta ja paremmalta, ja hänen niin kuin keho rotevoituu ja ryhti suoristuu pikkuhiljaa. Ja sitten hän on kuitenkin hyvin semmoinen utelias henkilöä ja on nuoruutensa elänyt vaan siellä hoitokodissa, niin sitten se ulkomaailma jotenkin hyvin paljon kiinnostaa ja sitten Benjamin on käynyt vähän pyörimässä tuolla paikallisella satamalla ja, ja sitten siellä yhtenä päivänä, kun Benjamin on siellä hengailemassa, niin sitten erään tämmöisen hinaajalaivan kapteeni tulee kysymään, että haluaisiko joku, joku töitä, että nyt olisi, nyt olisi tarjolla, jos joku vaan haluaa lähteä. ja sitten siellä oli miehiä rivissä istumassa, mutta kukaan ei oikein innostunut, mutta koska Benjamin osaa nähdä elämässä ne pienetkin iloiset puolet ja että, että hän haluaa seikkailu, niin hän suostuu. Vielä kuitenkin aika vanha oloinen Benjamin sanoi, että kyllä täältä hoituu fyysinenkin työ ja sitten tämä laivan kapteeni Mike pikkuhiljaa tykästyy häneen ja siitä alkaa Benjaminin tämmöinen työelämä. Joo, Benjamin tässä vaiheessa, <coughs> mitä hän on, joku parikymppinen, vähän vajaa parikymppinen. Eli todella nuori mies, joka kuitenkin hieman vanhalta näyttää näihin muihin merimiehiin verrattuna. Ja tässä muistutan tosiaan, että ollaan, nyt ollaan edelleen New Orleansissa ja lähdetään aikamoiselle seikkailulle. Ja aina tasaisin väliöön tässä käydään tässä nyky New Orleansissa, eli 2000-luvulla. Ja tää Caroline lukee äitille Daisylle tätä, <coughs> tätä päiväkirjaa, ja siellä sitten on tämmöisiä kummallisia myrskyvaroituksia, alkaa tulla enem enemmissä määrin koko ajan tv ilmoittaa, mutta näihin ei oikein kiinnitä huomiota, nämä pyörii vähän sinne taustalla, mutta tässä tosiaan hypitään sitä aika paljon tämän nykyajan ja menneisyyden, menneisyyden, välillä, mutta hypätään nyt tässä vaiheessa taas tänne 30-40-luvun taitteeseen. Juuri näin, ja äh, sitten kun Benjamin työllistyy täällä äh, laivalla, niin suurin piirtein näihin aikoihin hän myös tapaa Thomas Buttonin eli hänen biologisen isänsä, joka hylkäsi tämän vauvan silloin aikoinaan, mutta tämä Thomas ei kuitenkaan paljasta Benjaminille olevansa hänen isänsä, mutta esittää kuitenkin Benjaminille semmoisen toiveen, että, että jos he voisivat vähän niin kuin hengailla yhdessä. Että hän hän tota, näki yksi päivä, kun Benjamin oli kävelemässä kotia kohti ja tarjosi kyytiä, ja sitten he kävivät vähän rinkeillä ja viettivät mukavaa aikaa, koska Benjamin ei, ei niin kuin jotenkin minulla tulee hänestä sellainen kuva, että hän ei niin ollut hirveän ne vaan jos joku ihminen oli mukava, niin sitä hän niin kuin totta kai halusi olla, että, että no joo, että lähetä vain rinkeille, että mikä tässä, ja kiitos kun tarjot kyydin ja näin, niin sitten tämä Thomas esitti myös semmoisen toiveen, että olisi, mukavaa niin silloin vähän niin kuin nähdä ja tutustua, että selvästi huomasi, että häntä, hänellä on vähän tämmöinen katuma päällä, kun oli poikansa jättänyt silloin aikoinaan ihan heitteille, mutta, mutta onneksi hänelle sitten kävi loppupeleissä hyvin. Ja sittenpä tässä taas hypätään vähän eteenpäin, jotta saadaan joskus tämä jakso pakettiin, niin sitten vuonna 1936 Benjamin Tirpase ja lähtee New Orleansista tämän hinaaja ja miehistön kanssa, jossa hän on ollut nyt pidemmän aikaa töissä, niin hän sitten lähtee tämmöiselle pitkäkestoiselle työtehtävälle. Ja Benjamin on vieläkin nuortunut ja voimistunut entisestään ja koko ajan alkaa näyttää nuoremmalta ja voimakkaammalta. Ja Tämä pitkän merimatkan aikana niin Benjamin muun muassa vierailee vähän Murmanskissa, jossa hän rakastuu, ja, mutta tämä rakkaustarina saa kuitenkin aika nopeaa päätöksen ja sitten tämä kapteeni Mikein laiva ja miehistö värvätään avustamaan maailman Pearl Harborin pommituksen jälkeen, eli sitten Benjamin pääsee myös vähän tai pääsee, hirveästi sanot, joutuu totta kai sota sotaympäristöön merelle myös ja siellä sitten laivan miehistöstä suuri osa menehtyy kuten myös tämä huikea hahmo äh, Captain Jack ei vittu Captain Jack vittu, tietysti. <sum> Not body of rum. Siis... <laughs> the <laughs> of the Caribbean. Joo. <robiens> <laughs> <C> <laughs> curious, curious Case of Jack Sparrow tuli yhtäkkiä vaan vittu. <laughs> Ei perse. Eli siis tässä, kun <suk oyster> tulee sotakonflikti merellä, niin siellä muun muassa tämä huikea Captain Mike, ottaa vähän osumaa ja hän siellä menehtyy. Ja siinä on hienoa tämmöistä vertauskuvallista äh, sitten tarinankerronta myös, kun Captain Mike on aina hirveästi höyrynyt kolibreista, miten hienoja lintuja hänellä on kolibritatuointi ja kaikkea. Sitten kun hän menehtyy, niin äh, meidän Benjamin näkee keskellä merta kolibrilinnun, joka lentää sitten matkoihinsa ja siinä sitten oli jotain hienoa ja vertauskuvallista, mutta kuitenkin kaikkien näiden monien ja vaikeiden mutkien jälkeen, niin sitten vasta vuonna 1945 Benjamin palaa tänne New Orleansiin ja kuulee, että jo 21-vuotiaasta Daisystä on tullut tämmöinen menestyksekäs palettitanssi. Palaa vielä ihan nopeasti, että Captain Mike ja siis esittää muun muassa Chernobyl-minisarjasta ja Mad Menistä tuttu Jared Harris, joka vetää kyllä todella hyvän roolin omasta mielestä tässä tässäkin elokuvassa, ja Captain Mike oli vähän tämmönen, äh, mulla, teetkö, kun me katsoin tätä, mutta tuli vähän mieleen, niinku, Forrest Gumbin, äh, teetkö, tää Dan Taylor, ja esittisi Gary Sinise Forest Gumpissa. Ja hänestähän tuli sitten tavallaan siinä tämmöinen laivan kapteeni. Mutta tuli vähän Captain Mike semmoisia samoja viboja. Että, tai siis tämä Lieutenant Taylor vai mikä olikaan, niin oli aluksi vähän paska jätkä. Captain Mike ollut missään tavalla paska jätkä. Mutta mulla tuli vähän semmoinen samanlainen viba, semmoista samanlaista niin lennokkuutta ja rennokkuutta näissä molemmissa tyypeissä. Mutta niin kuin juus sanoi, niin palataan sitten Toisen maailmansodan päättyy tai kun Benjaminin hommat ainakin toisessa maailmansodassa päättyy ja hän palaa sitten kotiin New Orleansiin, ja sillä selviää, että Dizzy eli Herra Withers on jättänyt maanpäällisen taivalluksensa taakseen ja häntä ei enää ole, mutta siellä Queenie elelee Benjaminin sisko, siskon kanssa jotain nimetään nyt tässä Benjaminin siskoksi. Eli Queenie ja Dizzy ovat saaneet sitten tämän tyttölapsen ja he elelevät siellä edelleen täällä samassa hoitokodissa, paiskivat hommia ja pitävät vanhukset seuraa ja tekevät heille ruokaa. Ja Benjamin sitten muuttaa myös tänne samaiseen hoivakotiin vähän etsimään suuntaa elämälle. Joo, eli Benjamin on nyt backiin kotona ja sitten hän jälleen kohtaa Thomas Buttonin, eli biologisen isänsä, josta hän ei vielä tiedä, että se on hänen biologinen isä, mutta ö, sitten meille selviää, että tämä herra Thomas Button on kuoleman sairas ja tämän myötä hän sitten haluaa paljastaa jo vanhalle, mutta nuorentuvalle Benjaminille, että on muuten sinun että, että, tuli tehty silleen tymästi ja jätetty sinut silloin jonkun hoitokodin portaille, mutta kuitenkin on sinun isä. Ja sitten meille selviää, että Thomas Button on erittäin menestynyt tämmöinen nappivalmistaja tai tämmöinen nappijäbä, <tos> mikä <tos> mistä on minusta jotenkin siisti ammatti, että äijä tekee nappeja ja sille ihan helvetillisen omaisuuden. Niin tota, sitten totta kai, kun Thomas on katuvainen ja kuitenkin lopulta se alun jälkeen siitä tulee tosi jotenkin hyvän oloinen tyyppi, mikä näkee ne omat virheensä ja vastaava, niin hän sitten haluaa testamentata tämän koko omaisuutensa ja tämän yrityksen sitten Benjaminille, että vähän niin kuin antaa takaisin, että tässä on sulle tämmöinen nappivaltakunta, mikä me on rakentanut, on hyvä. Ja, ja, sitten siinä nähdään kuitenkin semmoinen suloinen, suloinen, isä, isäpoika hetki sitten vielä näiden kahden ö, välillä. Joo, Thomas sinä paljastelee sitten, että Benjaminin äiti tosiaan kuoli tässä synnytyksestä, Benjamin syntyi samana päivänä kuin ensimmäinen maailmansota silloin 1910 10 ja 20 luvun taitteessa päättyi ja jonkinlaisen, niin kuin Juusikin sanoi, päästö niin jonkinlainen synninpäästö tulee tässä ja Benjamin yrittää ja uskoisin, että ymmärtääkin tätä isänsä jossain määrin. Ja Benjamin sitten saa aika paljon töynää, kun hänestä tulee nappijäbä kakkonen. nappijäbä on muuten erinomainen Instagram-nikki, että jos joku haluaa niin ottaa käyttöön vaikka Juuso, niin ehdottomasti todella hyvä nimi. Nappijäbä. nappijäbä. Joo. Benjamin käy istumaan tämmöiselle valtaistuimelle, mikä on tehty napeista. Ja hän edelleen elämänsä, Benjamin ei, niin kuin, hän ei halua elämältä tavallaan mitään niin kuin liikoja. Hän ei lähde rehvastelemaan ihan hirveästi. Hän on aika rauhallinen ja selkeästi niin kuin te, hyvä ihminen. Ja sitten hän taas törmää, lähes mm. sanan varsin merkityksessä, törmää taas Daisyin. Kyllä. Ö, joka on tässä kulkenut jo pidemmän matkaa meidän kanssamme. Ja Daisy tosiaan on tässä samoihin aikoihin sitten yhtäkkiä muuttunut Kate Blanchettiksi suhteellisen tunnetuksi ja tunnistettavaksi punatukkaiseksi näyttelijättäreksi. Ja Daisy ja Benjamin sitten käyvät syömässäkin yhdessä ja kokeilisivat vähän, tai ehkä Daisy enemmänkin kokeilee, että lähtisikö se homma Benjaminin kanssa, mutta Benjamin ei sitten siihen ihan tuosta vaan noin vaan sitten suostu alistumaan Daisin, tahtoa, vaikka Daisy on tullut tämmöinen menestyvä tanssia ja hän selkeästi saa miehen kuin miehen tai jopa naisenkin, kenet haluaa, mutta Benjaminia ei tuosta vain otetakaan. Näinpä, että siinä selvästi jännitteet vähän purkautuu, kun siinä on silleen, että Benjaminkin on nuorentunut jo hirveästi ja sitten Daisy on jo kasvanut, mutta kuitenkin siinä on vielä semmoinen, että, että aika ei ole nyt kypsä ja vaikka Daisy kovasti siinä niin kuin on, että nyt, nyt muuten mennään ja heittää semmoisen aika seksi batang tanssi liikkeitä ja vähän riisuutuu ja kaikkea tällaista, ja sitten Benjaminilla on aivan, aivan kovat piipussa, jo, mutta <laughs> sitten sit kuitenkin H-hetkellä hän vielä sanoi, että ei, tämä ei ole nyt niinku cool beans, että ei, ei, ei vielä. Ja sitten hypätään taas eteenpäin, ja sitten hyvin traagisesti, niin Daisin palettiura päättyy vuonna 1957, kun hän jää taksin yliajamaksi ja murtaa jalkansa. Ja tässä täytyy sanoa, että tässä oli erittäin hienosti ö, käytetty elokuva alustaa hyväkseen siinä, että miten tämä oli niin kuin näytetty, että tämä ö, onnettomuus tapahtui. Eli siinä ei vaan suoraan näytetty kohtausta, missä Daisy jää auto alle, vaan siinä ennäs, niin kuin, ö, just Benjamin, koska tässä on koko ajan käyvää sitä tota, päiväkirjaa, niin tässä vähän niin kuin jotenkin taas otetaan siihen kosketusta, että tätä luetaan jostain, että siinä niin kuin Benjamin kertoo tausta äänenä, että jos tämä ihminen ei olisi lähtenyt täältä siihen aikaan, jos tuo auto ei olisi sen toisen ihmisen myöhästymisen takia ottanut tämän verran tässä valoissa, jos tuo olisi pakittanut vähän nopeammin, ja tämmöisen monien tapahtumien kautta, niin kuin näytetään silleen näyttämättä se, että Daisy jäi siihen autoalle ja joutui siihen kolaariin, traagiseen kolariin tämä oli erittäin, erittäin hieno, yksi, yksi hienompia kohtia kyllä tässä elokuussa, mikä jäi mieleen. Joo, joo, tämä erottaa monet elokuvat siinä, että miten tässä niin kuin no ehkä se tuo tietysti elokuvalle pituutta, kun tällaisia, tähän kulutaan niin kuin monta minuuttia, että selittää, mutta se myös lisää elokuvaa elokuva hienoutta, että sille annetaan niin oma aika ja maltetaan näistä asioista, eikä vaan sille näytä. tässä sanotaan, että näin tapahtuu ja sitten näytä jossain ruudun ulkopuolella, se katsojallekin näytä, miten se käy, vaan tässä se niin kädestä pitäen niinku edetään sen kanssa. Se on tosi hieno kohtaus, olet, olet kyllä Juuso täysin oikeassa. Ja Benjamin sitten kuulee tästä onnettomuudesta ja lähtee totta kai Daisyä katsomaan, että miten, miten hän voi ja Daisy on sitten tietysti surunmurtava niin henkisesti ja fyysisestikin aika rikki siellä. Suru pisti sen jalan niin kuin viiteen osa, se on se perse, että se Tajusi kun selitetään, vittu ei sitten yhtään. Sanotaan, että Daisy on surun murtava henkisesti ja fyysisesti myös aika rikki. Taksin murtava. no niin. <coughs> Hänellä on kerrottu, että tanssi, tanssiura ei, ei tule jatkumaan kyllä näillä, näillä koivilla enää. Ja Benjamin tulee sitten lohduttamaan Daisyä ja yrittää sinne parantaa hänen mieltään. Mutta Daisy ei oikein tahdo ymmärtää Benjaminin selityksiä ja tylyttää Benjaminin aika lyttyyn sitten tässä ja Benjamin sitten kissamaisesti katoaa nopeasti paikalta. Hän ei tarvitse tuommoista jäädä kuuntelemaan ja Daisy tekee selväksi, että hän ei tahdo, tahdo Benjaminin apua tai häntä hänen elämää, elämäänsäkään, niin Benjamin katoaa paikalta ja sitten tulee jälleen tämmöinen hyppäys. Tässä hypitään tässä jaksossa äh, samalla tavalla kuin tässä elokuvassa hypitään. Sitten mennään taas viisi vuotta eteenpäin. Kyllä vaan ja sitten vuonna 1962 Daisy palaa tänne New Orleansiin. Hän on totta kai viiden vuoden aikana jo toipunut ja saanut itsensä taas sentään kävelykuntoon, koska sekä ei ollut itsestäänselvyys, mutta hän sitten palaa tänne New Orleansiin, missä, mikä on selvästi tämmöinen solmukohta koko elokuvassa, että sinne aina kaikkien ihmeellisten tapahtumien kautta palataan. Ja sitten hän kohtaa Benjamin jälleen, ja nyt tapahtuu se, mikä tässä niinku varmasti on elokuva alusta, kun tämä kaksikko tapaa, niin sitä niinku jää oottamaan. Että nyt on siinä vaiheessa, että Daisy on nyt varttunut niin Siihen ikään, että kun Benjamin on taas vartunut eli nuortunut, niin nyt he alkaa olla niin kuin suurin piirtein samaa ikäisiä ja sehän tarkoittaa sitä, että aika on totta kai oikea ja sitten he antavat taas mahdollisuuden toisilleen ja sitten he palavasti rakastuvat toisiinsa ja, ja tuota, siitä alkaa heidän sellainen yhteinen elämän vittu yhteinen täysiä elämästä nauttimisvaihe ja uskomaton elämäseikkailu. <tos> <tos> ja... <tos> uskomaton elämäseikkailu, wow. oli mahtava, olipa upeasti sanottu. Kiitos, että Benjamin, Benjamin, on alfa, sillä on prätkä ja sitten sillä on purjevene ja sitten he seilovat ympäri ämpäri ja kuulee rakkaus loiskuu ja läiskyy niin maan pirusti ja sitten tämän myötä niin Daisy synnyttää vuonna 1968 tytön nimeltään Caroline, eli tämä meidän ö, toinen kertoja hahmo, joka täällä, kun aina hypätään sitten tänne 2005 vuoteen ja täällä sairaalassa on vanha kuoleva Daisy, niin sitten tässä on tämä hänen keski tytär Caroline, joka on siis sama henkilö ja Carolineille myös tässä, kun lukee tätä päiväkirjaa, niin hänelle sitten myös selviää, että ahaa, että hänen isä onkin itse Benjamin Button, pämpään pää, ja, mutta sitten kuitenkin, kun lapsi tulee, niin silleen siinä niin on tosi paljon onnellisuutta ja kaikkea. Ja sitten tässä on se elokuvan semmoinen vaihe, mitä on vähän niin kuin katsoja odottanut, että pääsis vähän yhteen ja elämää. Mutta kuitenkin se varjo tulevasta on ö, tiedossa. Ja sitten Benjamin myös tiedostaa, että hän ei ehkä voi olla hyvä isä tälle tyttärelle tämän sairaatensa vuoksi, että miten on mahdollista, että Daisy joutuu kasvattamaan molemmat, että kun koko ajan kun sit lapsi varttuu, niin. Benjamin kuitenkin nuortuu ja sitten jossain vaiheessa hän tulee olemaan ihan lapsi itsekin, niin tota, sitten Benjamin tekee aika kova vedon, hän myy tämän omaisuutensa ja jättää niistä tota, fyffet sitten Daisylle ja Carolineille ja lähtee yksin sitten matkustamaan maailmaa käytännössä koko 70-luvun ajaksi. Joo, tämä Daisyn ja Benjaminin <coughs> rakkaritäyteiden elämä, elämä sitä näyttää paljon, se kestää se kohtaus pitkään, he matkustelevat, he ostavat taloon, he kunnostavat talon, ovat iloisia ja rakastuneita ja kaikki on hyvin. Daisykin löytää elämän iloa, kun hän perustaa tanssistudioon ja rupeaa opettamaan tanssia. Mutta sitten kuitenkaan se ei kestä tarpeeksi kauan. Se kestää todella kauan, mutta se kestää kestä tarpeeksi kauan, koska sitten tulee tämä elokuvan sydäntä särkevin hetki, kun siellä vietetään Carolinein mm. yksi syntymäpäivää. Siellä on yeah. mukavat syntymäpäivät syntymäpäiväkemuut ja Benjamin ja Daisy ovat tuoreita, melko tuoreita tyttölapsen vanhempia. Ja sitten tota, pian sen jälkeen... Niin Tom, anteeksi, pian sen jälkeen Benjamin sitten eräänä yönä häipyy ja katsoo tytärtään, luulee varmaan, että katsoo tytärtään tässä viimeisen kerran ja luulee myös, että Daisy nukkuu, mutta sitten siinä tulee tämmöinen todella hienosti kuvattu kohtaus pimeässä, kun Daisy ei nukuka, on silmät auki ja se on jotenkin... Kun hän ei käänny kuumottava. siinä. Joo, siis, joo, kuumottava, just kuumottava on se sana, niin hän makaa siinä, siinä pedissä, silmät auki ja katsoo Benjamin ja Benjamin katsoo takaisin, kumpikaan ei mitään, ja sitten Benjamin vaan häipyy. Ja tietysti kuulostaa todella brutaalilta, mutta ehkä hän on ymmärrettävästi, että hän nuortuu nuortumistaan. Taitaa tässä vaiheessa olla joku reilu parikymppinen vai mitä Ei varmaan kahden ja kolmenkymmenen väliin jotakin on. Sitten hän jättää nämä elämänsä naiset taakse ja Lähtee matkustamaan ympäri maailmaa ja oppimaan vähän lisää, tekemään kaiken näköisiä hanttihommia mm. ja niin. Ja sitten hypätään taas, siinä näytetään tosi paljon sitä Benjaminin matkustelua vaikka sun missä. Ja sitten olemukseltaan tämmöinen parikymppinen Benjamin palaa Daisin luo vuonna 1980. Eli siinä on 10 vuotta hurahtanut aika, aika vauhilla eteenpäin. Ja totta kai tässä ajassa asiat on vähän taas niin kuin rauhoittunut, eli Daisy on mennyt uudelleen naimisiin ja hän on silleen hellästi vanhentunut ja Benjamin taas on nuortunut entisestään ja hän alkaa olla semmoisen niin ihan tosissaan. No me ollaan saakusiukassa ja niin kohta molemmat parinkympin paremmalla puolella, mutta kuitenkin että sanoo, että hän, meidän ikäluokka on nuori ja helvetin komea, jotenkin samaistuttava <coughs> ei jos, ei näkyy ole, ko oli, kun hän asteli Ei sinne. ole kovin samaistuttava tuota helvetin komea. <coughs> <Mä olen> sille... <coughs> <coughs> ei kun on, on, on. Kyllä me jotenkin, kun se oli kuin peiliin, <coughs> se oli kuin speili kahtanut, kun se asteli. <tos> <tos> asteli Ju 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 sitten, juuso, Asteli kuvioihin juuso, sitten. Juuso muikku Uudenmaan Brad Pitt. Aika raaka. Ei, kuulostaa kuulostaa huonolta semmoiselta underground rapperiltä. <tulukseen> <tulukseen> Mutta joo, eli sitten tota Benjamin jotenkin se vaan päättää, että nyt on maailma nähty, että hän haluaa mennä takaisin moristelemaan, että terve, terve Daisy, miten se homma pyörii. Ja sitten hän menee tänne Daisyn tanssiopistolle, mistä Saku mainitsi, ja sitten kun Benjamin menee sinne paikan päälle, niin sitten sinne myös saapuu tämä Daisyn nykyinen mies, ja sitten tämä Caroline, tytär, joka on jo varttunut huimasti. Ja sitten siinä Daisy suhteellisen kylmäviljesti esittelee Benjaminin ö, tälleen, ö, perheystävänä tälle aviomiehelle ja sitten tyttärelle. Ja kuitenkin sitten sel tässä kohtamissa selviää, että tai Benjamin kertoo Daisylle, että missä hotellissa on ja sitten vanha suola janottaa ja sitten koska elämän rakkaus on kuitenkin kyseessä, niin sitten Daisy käy täällä Benjaminin luona täällä hotellissa, missä se sitten No totta kai siellä sitten taas vähän lyödään lihaa yhteen niin sanotusti, ja sitten he kertovat rakastavansa toisia yhä, ja sitten kuitenkin siinä on semmoinen, va, niin vaikka on mukava, että ne jälleen näkin, se oli silti aika ra, niin kuin raapaiseva hetki, ja sitten Daisy myöntää tälle Benjaminille, että Benjamin teki niin oikein, että, että, kun hän niin kuin jätti hänet ja Caroline niin sille, ei se, ei se muuten olisi niin kuin, muuten ei olisi oikein lähtenyt Tota, hommat luistamaan. Ja tämän myötä sitten, sanotaan, hommat oli hoidettu ja Daisy lähti hotellilta, niin Benjamin vielä katseli ikkunasta, ikkunasta Daisyä ja varmaan siinäkin oli semmoinen vivahde, että tämä on viimeinen kerta, kun he näkevät toisensa, ja Benjamin lähtee taas omille teilleen, mutta ei ollut viimeinen kerta, kun näkevät. Ei ollut viimeinen kerta. Benjamin ei vasta näitä viimeisiä kertoja oikein, oikein meidän muistaa, kun ollaan 90-luvulle, eli meidän, meidän vuosi vuosikymmenelle, ja Daisy saa puhelusta sosiaalityöntekijältä, että nuori Benjamin, tässä vaiheessa taisi olla, häntä 12-vuotiaaksi, niin on löytynyt tämmöistä hylätystä talosta, ja hänen tämä maaginen, äh, maaginen päiväkirja on löytynyt, tämä samainen päiväkirja, jota Caroline nykyajassa sitten lukee tälle, lukee tälle äidille, ja Caroline sillä on hieman järkyttynyt, että mitä on tapahtunut, mutta ja muistaa sitten tämän tapahtuman 80-luvulta, että hän on nähnyt sitten Benjaminin, eipä vain arvannut, että siinä on hänen isänsä tämmöinen nuori parikymppinen kolli. Mm, mutta nyt 90-luvulla 90 kun ollaan, niin Benjamin on 12-vuotias ja tässä lääkärit epäilevät, että hän kärsi varhaisjään dementiasta, mutta hän kärsi varhaisjään dementiasta, vaan hän kärsi dementiasta, eli hän on tässä vaiheessa jo sanotaan 70 tai vastaavaa, Benjamin sitten vaikka näyttääkin ihan pieneltä pojalta. Ja Daisy sitten muuttaa tänne hoivakotiin, hoivakotiin missä tota, elokuvassa paljon pyöritään, missä Queen ja Tizi olivat töissä ja missä Benjaminkin on suurin osa elämästä asunut. Niin he sitten asuvat siellä nämä viimeiset vuodet. Daisy huolehtii, huolehtii Benjaminista parhaansa mukaan samalla kun hän vanhenee ja Benjamin vanhenee, eli tästä vaikka nuorenee, niin sieltä 12-vuotiaasta 12 lopulta Benjamin sitten muuttuu, No ei tuosta vaan noin vaan muutu, mutta lopulta hänestä tulee sitten ihan tämmöinen vauva ikäinen ja hän sitten kuolee käsi käsivarsille, kun Daisy on ja on vanha nainen ja Daisy tässä sanoo, että se viimeinen katse ennen kuin hän sulki silmänsä ja menehtyi, niin hänestä tuntui, että Benjamin tiesi, kuka Daisy on. Mm. Siis tämä oli, tää oli niin kuin, se pra, niin kuin riipasivi ja se, mitä me niin kuin pelkäsin ja osasin odottaa edite. että oli just tämmöinen, niin kuin, ei saatana, kun se, sillä on se dementti ja sitten se ei niin kuin, tunnistanut, kun Daisykin on kuitenkin vanhentunut hirveästi, niin sit se niinku 12-vuotias Benjamin ei, niin kuin, se oli ihan vähän niin sekasin, ja sitten se ei tunnistanut Daisyä, se oli jotenkin tosi ikävä, ja sit silleen, se oli niin kuin, hirveä ajanjakso jotenkin kahto, kun se Daisy koitti niin kuin, kuitenkin viimeisen asti huolehtia Benjaminista, ja sitten se, kun hän oli vauva sinne sylissä, ja just tämä, että et siinä se jotenkin oli vielä onnistuttu saamaan että kun se vauva niin se viimeistä kertaa katsoi, niin sitten siinä näkyy jotenkin se semmoinen se hyvin päättävän, että se oli niin kuin, että hän tunnisti tämän Daisyn viimeistä, viimeistä, kertaa ja sitten sulki silmänsä ja siihen hän sitten kuoli. Ja myös tarkoitti sitä, että Benjaminin tämä päiväkirja saatiin tätä myötä päätökseen ja tässä hypätään sitten elokuvan lopuksi niin tänne 2005 vuoteen ja sairaalaan New Orleansiin, missä missä Daisy on tosissaan kivuissaan kuoleman kourissa vuoteessa ja sitten tämä jo aikuinen Caroline on siinä vieressä ja lukenut tätä päiväkirjaa. Ja sitten kun ihan alussa kun mainitsi, että tässä on vähän vilautellut tästä tämmöisestä myrskystä, mikä on tulossa kohti. Ja sitten se on siinä elokuva aikana vähän elänyt se tilanne, että se jossa se ilmoitettiin, että kaikki on menossa ohi, mutta sitten taas se sää näyttää, että se pahenee. Ja nyt sitten tässä ihan lopussa selviää, että se on tulossa suoraan kohti, ja sitten Caroline laittaa päiväkirjan pois, sanoo, että hän käy vähän selvittää tilannetta, ja sitten meidän tota, Daisy, niin kuin, jotta ympyrä sulkeutuu, niin Daisy sitten nukkuu pois täällä sairaalassa tämän hurrikaani Katrinan lähestyessä kaupunkia. Joo, Jonnet ei muista, jotkut ehkä muistavat, että 2005 vuonna tosiaan hurrikaani Katrina runteli New Orleansin ja Louisiana osavaltiota muutakin rajusti. Ja tässä tosiaan on väläytelty ja vihjeltu siitä tässä pitkin elokuvaa, mutta ei niin kuin suoraan sanottu, mutta tässä lopussa se tehdään sitten selväksi. Ja elokuva, viimeinen kuva on todella, todella hieno. Siellä ollaan sitten, ö, mennään New Orleansin nykyaikaiselle rautatieasemalle ja päädytään jonnekin tunkkaiseen pölyiseen varastohuoneeseen. Ja siellä hän makaa Herra Gadjö, tämän sokean kellosepän tekemä vanha kello, se on korvattu jo nykyaikaisella, nykyaikaisella kellolla tässä jossain vaiheessa. Ja se makaa siellä varaston lattialla, kun se alkaa tulvimaan, tulvimaan, vesi sinne varastoon ja alkaa pikkuhiljaa täyttämään sitä. Ja herra Gatjön kello edelleen vaan käy väärään suuntaan siinä ja sitten tulee fade out ja elokuva loppuu. Hieno lopetus hienolle elokuvalle, ylivoimaisesti pisimmälle elokuvalle. Jaksoksi saattaa tulla ylivoimaisesti leffotutka historia pisi, mutta ylivoimaisesti pisin elokuva leffotutka tähän se historiassa. 2 tuntia 40 minuuttia eeppinen seikkailu. Ja sitä myötä tämän tosi pitkän ja hienon tarinan jälkeen lähdetään katsomaan arvostelujuttuja ja samalla annetaan meidän omat arvosanat elokuvalle Benjamin Buttonin uskomaton elämä. No niin, ja tuttuun tyyliin minä hoidan Rotten Tomatoesin, ja täällä on Ihan, ihan hyvät setit odottamassa. Tämä on fresh certified elokuva. Kriitikot antanut 71 prosenttia sadasta, noin 2500 kriitikkoa ja katsojat antanut 80 prosenttia sadasta. Ja tässä oli yli 250 000 arvostelua. Eli ihan hyvä sanotaan, että vähän ehkä alakantti mitä ajattelin, mutta kuitenkin onhan nämä tosi hyvät arvostelut. Miten tota toinen näistä suurista eli IMDB. Joo, sanoit tuo vähän alakanttiin, niin IMDB on mun mielestä vähän kans, niin kuin, mitä niin kuin peilaan tähän omaan mielipiteeseen, 7,8 uh, arvosana 10, 593 000 rapiat ääntä tullut, ja, ja ammattikriitikkojen metaskore on 70 sadasta, mikä on niin kuin ihan ok. Niitä on 37 7 arviota täällä, Internet Movie Database maailmassa ja parhaat on tullut täysi sata The Hollywood Reportilta sekä New York Postilta. Sitten on 91 ja 90. Mutta jos molemmat sanottiin, että oli vähän alakanttiin näissä internetin ihmisen maailman sivuilla, niin mitäs, mitäs annetaan? Mitä Juuso annat arvosanaksi elokuvalle? No siis, no me sanoin, että meni vähän alakantti, mutta me luulin, että se olisi ollut korkeampi, mutta ei se, en, en, sano, että antaisin itse tuosta isompaa, mutta nyt kun käydään näitä miinuksia ja plussia läpi, niin siis tämä oli ihan järjestettävä mielenkiintoinen tarina. Ja tässä tämä oli tosi isosti esillä silloin aikana, kun tämä tuli. Me muistan, että me on niin lukenut tästä paljon, ja kun tässä on huikeat näyttelijät ja näin, ja, ja sitten tässä tämä niinku toteutus, niin kuin oli aikaisemmin puhetta, niin tässä on käytetty tätä motion capture tekniikkaa, mitä oli myös meidän edellisessä arvostelussa, kun käytiin tätä paskapökälle, että Gemini Man läpi, missä se oli toteutettu hirveän huonosti, niin tässä se oli toteutettu oikeasti niinku suhteellisen uskottavasti ja kaikki näytti niinku pääasiassa hyvältä, mikä oli tosi positiivinen yllätys ja sitten tässä oli myös tosi hienoa tätä tarinankerrontaa ja näitä toistuvia elementtejä, niin kuin tämä Kolibri, mistä nopeasti mainittiin, ja sitten oli tämä salama ja kaikkia näitä, näitä pieniä juttuja, mitkä toi ja tuki sitä tarinankerrontaa hienosti. <coughs> mutta itse laitoin kuitenkin miinuksiksi tähän, että tämä oli niin kuin todella pitkä elokuva, niin kuin tämä oli, että ei ehkä niin kuin puuduttava, mutta tämä vaatii katsojalta mielestäni niin aika paljon, niin sitten se jotenkin vähän oli semmoinen itselle henkilökohtaisesti vähän ehkä raskas, ja sitten toinen oli, että me en ole kahtanut niinku tämän kaltaisia elokuvia hirveästi, koska me en tykkää kahtoa elokuvia, mistä tulee tietysti mulle tosi pahaa mieli. Kun oli tästä sellainen olla, että ok, me ei tiedä tästä tämän, niinku synopsiksi, niin meillä tulee tästä niinku paska fiilis, kun tämä on tosi surullinen. Niin sitten nyt, kun tämä tuli näin vastaan, niin että no katsotaan, että totta kai katsotaan. Niin sitten me tota, ootin liikaa, ja sitten ei lopulta säväyttänytkään niin kovasti, kuin niinku luulin kautta pelkäsin. niin <coughs> se oli itselle vähän semmoinen, niin ku... en tiedä, mie jotenkin oli vaan tässä vuosien saatossa onnistunut petaamaan itselleen semmoiseen harhakuvaa tästä, ja sitten se vähän niinku laski näitä, niin mie annan sitä myöten 7,3. Oho, no sehän niinku isostikin sitten No en tiedä, voiko sanoa alakantti, mutta joo, näissä siis aina pitää huomioida näissä arvosteluissa, että tämä oli esimerkiksi Juuso ensimmäinen kerta, eikö ollutkin kuin näiden? Kyllä, oli. Itselle tämä oli aika monessa kertaa, niin tämä myös monesti vaikuttaa näihin meidän arvosteluihin varmaan jossain määrin. Ja silloinhan nyt oli käynyt siis Juuso suuret puhallukset, toisin sanoen, koska tämä elokuva on 13 vuotta vanha ja mm. haippia kerännyt, ja jos sanoit, että muistat sen, niin kuin sen jonkinlaisen haipin sitä vuosiakin takaa. Ja Kyllä. tosiaan, jos olet jollain tavalla odottanutkin, että nyt pääsi näkemään, niin... Joo, y ymmärrän, ymmärrän kyllä ymmärrän kyllä nuo pointit. E ja en muuten tajunnut tuossa, kun valittiin tämä elokuva tähän meidän jaksoaiheeksi, että et tämmöistä näin vahvasti motion capture-tekniikkaa niin nojaavaa elokuvaa käsittelee peräkkä, se peräkkäin. Ei ollut mitenkään tarkoituksellista, eikä varmastikaan seuraavassa elokuvassa ole motion capture niin vahvasti läsnä. Mutta joo, siis itse tykkään elokuvasta tosi paljon. En näe pituutta niinkään miinuksena. Se voi tietysti tapauksessa olla puuduttua, mutta ei tässä tässä tapauksessa tosiaan montakin sellaista kohtaista, mitkä on rakennettu niin hienosti, mille annetaan aikaa, mikä mi puhuttiin, että se tuo sille elokuvan lisäpituutta. Onhan tässä pirun hieno käsikirjoitus ja hieno tämä tarina, miten se on rakennettu. Niin on muuten hieno maailma muutenkin, miten tämä on rakennettu, niin kuin lavastus ylipäätään, että paikat on mielestä, aika omasta mielestä tosi usk uskottavia, niin kuin, että ollaan mm, niin kuin, kyllä. 1910 luvulta lähdetään liikenteeseen ja ollaan 2000-luvun alkupuolelle, niin sille, että mikä, mikä työnä on niin kuin nähnyt, nämä elokuvan tekijät ja tehnyt tässä elokuva eteen, niin musta se on tosi uskottava ja pitää nyt jollekin maskeeraille, ja tietysti erikoistehoste ihmisille myös antaa iso käsi tästä elokuvasta. Brad Pitt itsellä toimii niin kuin lähes tulko aina, poikkeuksetta aina, ja kemia ja Kate Blanchettin kanssa omasta mielestä on todella hyvä, niin kuin yksi parhaimpia valkokangas kemioita, niin kuin noin sano kaikki ikinä, mutta siis ihan sinne yläpäähän mennään, sanotaan näin. Uh, hirveästi pahaa tästä elokuvasta en niin kuin keksi. Jos nyt sille väkisin haluaa vääntää ja jotain keksiä, niin ehkä tässä olisi enemmän voitu vielä nähdä Captain Mike, mm. eli meidän lempihammua Jared Harrisin näyttelemään sympaattista merikapteenia, joka todellisuudessa onkin taiteilija. Mutta en keksi ihan hirveästi huonoa, on 8.5-10 tälle. Tämä on itselle tosi tärkeä ja merkittävä elokuva ja on aina, aina tykännyt tästä. Ja tämä paranee vanhetessa kuin viinikonsana. Ja... Joo, on sama arvosana kuin yksilöiden yli käympiä mitä annoin. Ja ihan sama kategoria menee meikäläisille. Nyt saattoi tulla muuten ehkä, tulikohan isoin eroavaisuus meidän tota, arvosana 7.3 ja 8.5. En, en, muista, onko. Saattaa S olla. Saattaa olla, joo kyllä, mutta ihan ymmärrettävä, tämä on enemmän Saku-elokuva, kun Juuso-elokuva voisin sanoa näin, että itse en näin hienoista elokuvista yleensä tykkään, mutta kyllä vaan välillä, välillä näinkin, että tulee isompia heittelyitä. Ja minä olen ottanut tuolta Rotten Tomatoesista vielä yhden kommentin, mikä oli mielestäni ihan niin kuin sille, miten minä myös niin tämän elokuvan tämän fiiliksen, mikä tässä oli, <coughs> eli Tähän, tähän on kirjoitettu, että Joo. Benjamin Buttonin uskomaton elämä on sentimentaalinen tulkinta niin rakkauden kuin elämänkin lyhytaikaisuudesta. Aika hienosti tiivistetty. Oh, toivoin taas kerran, että oltaisi, itse osattu sanoa se jossain vaiheessa, jaksaa tällä tavalla. Ei osattu, ei yllätä varmaan yhtä, no niin, yhtään ketään. Siis, niin, Huomokuulijat, että me oltais voitu vaan ottaa tuo lauseen ja upottaa se jonnekin tuonne, jos me oltais niitä fiksuja ja neroja, mutta me ei tehdä niin, koska me ei niitä olla. Me ollaan rehellisiä ihmisiä. Hyvin rehellisiä. Rehellisiä on meidän kuuntelijatkin ja kiitos taas kuuntelijat, kun kuuntelit. kuuntelit. Te. Ja kiitoksia tosiaan Viiville tästä tämän elokuvan suosituksesta. Ja niitä voi laittaa meille tulemaan niitä suosituksia vasta edeskin. Juurikin näin. Voitte mennä mennä nettisivuille leffatutkalla.vixsite.com kautta leffatutka ja laittaa sieltä meille lomaketta tulemaan. Tai voitte laittaa suoraan meidän sähköpostiin leffatutkalla.gmail.com, ja käykää ihmeessä seuraamassa meitä Instagramissa. Sieltä löytyy tagille leffatutkaja, ja laittakaa vaikka sitten IGDML teidän leffavinkkejä, jos se tuntuu niin kuin luontaa, luontaa ja vittu luontevimmalta, no niin, come on kunnialla loppuun, tuli pitkä jakso oli pitkä elokuva, elämä yhenlaista, minä kiitän sinua Saku kiitos kuulia ja me nähdään taas sitten tai kuulaan. Me on kerran sanonut tuo aikaisemminkin, me lupaa että se ei ole tahallista, me on vaan tyhmä <laughs> taas ensi kerralla ja ensi kerralla ei motion capturea kuulemisiin hei hey, hey, heippa